Huikun epäilyttävästi pyörii toi aita tuossa vieressä. Black Friday. Ihmisyys. Pahinta tässä irtonaisessa todellisuudessa on se, ettei edes tiedä mihin päin kamerassa katsoisi. Mä löysin semmoisen uuden pelin kännykkääni, Final Fantasy. Ai kun anteeksi, tablettiin. Final Fantasy, joku... Mä en tajua miksi mä kröhin, vaikka mulla ei ole minkäänlaista savua keuhkoihini eksynyt. Niin, mulla on silti semmonen outo kröhä tässä. Ja ehkä se on sitten korona. Mut tosiaan löysin semmosen Final Fantasy-pelin mun tablettiini, joka on semmonen hyvä... Mä tulin niinku ensimmäistä kertaa autuaaksi siitä Initial Rushista, mikä se peli synnyttää sulle semmosen alkukantaisen reaktion sun palkintojärjestelmässäsi. Ja lippu on puoli, hei. Alkukantainen reaktio palkintojärjestelmääni kutkuttaa. Aivojeni reward and punishment system. Ja se on niinku hyvä, kun voi tavallaan pelata näitä, miksikä niitä nimittäisi. Kännykkäpelejä, kunnes osuu niiden maksuseinään. Eli paywall. Ja sit aina siirtyy seuraavaan hakiessaan tilapäistä mielihyvän tunnetta. Sehän on vähän niinku hyppisi irtosuhteesta toiseen. Wouldn't you agree? Lintuparvi. Eikö ookin joulunen kuva? Vihreätä ja punaista. Tosiaan pitää hakea vähän kanakastiketta pähkinöillä tässä. Cashew-pähkinöitä. Ja... mitäs ne muut asiat on? Kanakorma. Tokikaan en valmistaisi itse. Mutta tukeudun valmiskastikkeisiin ja... saan sitä kautta sitten itselleni loistavan aterian kyhätyksi. Lonkka on edelleen vähän vihoitellut. Mutta mutta alaselkäkivut ovat jumppaamisen myötä lähes täysin kaikonneet. Ja mä luin Don Quijoten kirjasta Sikermän tai Katkelman. Ja siellä puhuttiin lempivistä satyyreistä. Kuinka sattuikaan? Uskaltaisinko mä kävellä vähän tuossa kivetyksellä? Uskaltaako Petri Ranta Hyvinkäältä kävellä hieman kivetyksellä? Tää on aina ollut mulle niin kutsuvaa. Joo. Näin kutsuvaa se on. Kävellä kivetyksellä. Tossa on paha kivetys. Tulee kuumotukset. Koko vartalokauhut. Fysikaalinen manifestaatio oman mielen riittämättömyydestä. Näin. Kyllä mua tossa vähän aamulla itketti. Ja tavallaan nytkin itkettää se
oma pelokkuus ja kyvyttömyys päästää irti näistä maallisista huolista. Hei! Nyt jo toinen lippu Puolisalossa. Onks tänään siis joku kansallinen sululiputus? Mä otin tossa vähän ohdakkeita. Ihan vaan niinku ritualistisesti. Ollekseni lemmiskelevä Kroisos. Mitä piditte mun D-Joseph-imitaatiosta? Mä luulen, että se artikulaatio menee jollain tavalla. Hi Hitler! Viimeinen vapaa virolainen natsijohtaja. Vai miten se meni? En muista tarkkaan ottaen tietenkään, että millä tavalla nämä viestit... Vittu, se olisi muuten hyvä videon nimi. Millä tavalla nämä viestit kulkevat eetteriin? Nyt pelottaa. Tuolla on Pritke Under Construction. Kattokaa sitä. Let that sink in for a while. Että kuinka hienossa kyläpahasessa me asustammekaan. Vittu, miksi mulla on D-Joseph? D-Joseph inhibitoi ruumiini tänä kauniina violettina pakkasaamuna. Ei vittu, kohta tulee joku ja sitten tulee ongelmia. Almost done with my drink. I better buy a new one before it gets cold or the can gets empty. Joo. Voisi ottaa pienen einespalan, koska ei aamu voi alkaa oikein ilman kunnon ravintoa. Mulla ei ole silleen kauhean paha olo, mutta kuitenkin semmonen fiilis on, että tarvitaan semmoista hyvää perusravintoa. Mä en voi kaataa tölkkiä mun suuhuni, koska sitten tulee semmonen ikävä juttu, että napa vilahtaa ja tulee kylmä masuun. Elikkä riittänee, että pitää takin hyvässä kuosissa kaikesta huolimatta. Yeah.